jos olet tavannut semmoisia ihmisiä, jotka ovat kertoneet tulleensa uskoon, niin varmaan sinunkin sisimmässä on herännyt kysymyksiä. Ja yksi kysymys on se, että onko se uskoontulo todellista? Ja toinen kysymys tietysti se, että miten se voisi tapahtua? Ja no, otetaan vielä kolmas. Kuuluuko se myöskin minulle? Niin, mitenkä se ihminen oikein tulee uskoon? Raamatusta saa ihan selkeästi sen käsityksen, että kaikki alkaa siitä, kun Jumala vetää ihmistä puoleensa. Jumala aivan kuin herättelee ihmisen ajattelemaan itseään, siis Jumalaa. Herättelee ihmisen ajattelemaan elämää ja iankaikkisuutta. Se on se Jumalan työ ihmisessä. No sitten kuitenkin Raamattu sanoo myöskin sen toisen puolen, että silloin kun ihminen, Jumala on herätellyt ihmistä, niin sitten kuuluu asiaan myöskin se, että ihminen alkaa etsimään Jumalaa. Siinä on kaksi näkövinkkiä. Jumala etsii ihmistä ja ihminen etsii Jumalaa. Minulla on auki Raamatusta Jesajan kirja 55 lukuja. Sieltä jakeesta 6 siellä sanotaan näin, että etsikää Herraa, kun hänet vielä voi löytää. Huutakaa häntä avuksi, kun hän on lähellä. Vaikka tuo sana oli jo siellä vanhan testamentin puolelta, mutta näin se toimii vielä tänä aikanakin meidän keskuudessamme. Silloin kun sinun sisimpäsi on aivan kuin herätetty miettimään näitä asioita, ajattelemaan näitä asioita, niin sitten sinun vastauksesi on se, että sinä etsit Herraa. Ja etsit silloin, kun hänet vielä voi löytää. Siinä taitaa olla jonkunlainen vihjaus, että aina se ei ole mahdollista, tai ainakin vihjaus siihen, että joskus aika loppuu kesken. Pitäisi etsiä silloin, kun on mahdollista. Miten se etsiminen tapahtuu? No, yksi hyvä tapa on tietysti ottaa Raamattu käteensä ja lukea sieltä evankeliumeista kertomuksia Jeesuksesta ja pohtia niitä, miten niitä voisi omaa elämäänsä alkuun omistaa. No toinen mahdollisuus on mennä Jumalan palveluksiin johonkin seurakuntaan. Kolmas mahdollisuus, kysellä semmoiselta ihmiseltä, joka on jo uskoon tullut. Ja sieltä se ehkä alkaa avautumaan ja se löytyy. No tämä Jesaja sitten vielä jatkaa tuota etsimiskehotuksen jälkeen näin, että hylätköön jumalaton tiensä ja väärintekijä juonensa, kääntyköön takaisin Herran luo, sillä hän armahtaa, turvautukoon Jumalaan, sillä hänen anteeksi antonsa on runsas. Ensimmäinen juttu on tärkeä tuo, että Jumalan anteeksi anto on niin runsas, että se kattaa koko elämän. Mutta sitten tuo Jumalan ilmoitus piti sisällään myöskin sen, että ihmisen pitäisi luopua semmoisista asioista, jotka hän sisimmässään tietää, että nämä on väärin, näitä ei Jumala hyväksy. Niistä pitäisi vain luopua. Ja se onkin sitten jo toisinaan aika vaikea juttu, koska me ei välttämättä haluta luopua edes semmoisista asioista, mitkä ovat väärin. No, siinä jokainen kyselee Jumalansa edessä, mitenkä tässä oikein toimitaan, mitenkä elämä jatkuu. Mutta muista, että se löytyy sinunkin kohdalle. Se toimii. Oikein mukavaa viikon jatkoa.